No joo. Niin, kuten epäilen kyllä, että olisi tullut se pyörä ensin, sen pajotusta. Kun tulikin sitten noin H3 niin nopeasti tuolta postista, niin mennäänkin sille. Noin. Näissä aina sit se oma hommansa, että se oikea asento. Tuolla on toi suora kulma. Niin, mentiinkin tällaisella. Mä en tiedä, mitä muut tykkää tästä, mutta itse mä tykkään tällaisesta näpräämisestä välillä. Se on aina vähän semmoista erilaisempaa kanavallekin. Joo, ja tuohon tulee sitten se. Joo, oli miettiminen viimeksi, että miten nämä lähtee irti. Kun piti purkaa etupuolelta. Mitenhän mä sen silloin sain? Kitkuttamalla se oli varmaan. Nyt mä en jaksa kitkutella sitä, kun mulla on tuo lukko, mitä mä voin painaa. Joutuu ujuttaa sen kyllä tuolta jännästi tuolta välistä. Täällä on äärisumuvalo kans. Mutta mä oon vähän ihmetellyt, että miksi se on. Mutta ei se mitään haittaa. No ei se ihan vetämällä, se ei lähde siitä. Tälleen mä sen jotenkin viimeksi kitkuttelin tosta edestä pois. Aha. Vekki sormen heti. Aa, tolle. Onko siinä Japanin mies suunnitellut? Joo. Lähteekin noin helposti. Mut joo, tässähän oli toinen äärisumuvalo oli pimeä. Sitten oli toi toinen sumuvalo oli pimeä. Ne on semmosia kulutusosia aina. Kumpis näistä nyt sitten kumpi? Tuossa on paljon pitempi toi, niin. Mut joo, mukava. Mukavasti koko ajan kanava nousee, tai siis kasvaa. Et se on kyllä pakko kiittää kaikkia tasavertaisesti. Oliko melkein 500 täynnä? Peräti. Et en silloin joskus olisi uskonut, että näinkin paljon olisi jossain kohtaa, niin kuin näin nopeasti. Tosi iso kiitos tietenkin Farangi. Farangin seuraajista varmasti tuli tosi suuri osa myöskin. Katsotaan tosta, niin toi ero. Kun siinä on se oikein perus halogeeni ja tuolla on nyt vasemmalla se ledi. Sitten täällä on tämmöset äärisumuvalot vielä. Joo, toi ei toimikaan. Täytyy sekin katsoa. Mut joo, siinä on tämmönen. Et mullahan vielä ledit on tuolla H4-set. Ei oo kyllä hyvät noihin umpioihin. Et se on, sen mä kyllä myönnän. Mutta
Mä laitan varmaan Zenonit sinne. Zenonit on joskus silloin aikanaan ollut mulla Ford Sierrassa. Missäs muussa mulla on ollut? Kylläpä se lähtee kivuttomasti. Joo, se on se kymppi. Niin, tosi hyvin näytti ainakin Sierras, kun oli lisää pitkät ja sitten oli noin, mitkä nämä on nämä pitkät valot oli. Eli tuli, oliko ne H4 ja sitten oli, olisiko ne ollut H3. Ne lisää pitkät. Toisissahan ne on ollut joskus kuulemma sumuvaloinakin, mutta mä en ole yhtään sellaista nähnyt. Hei, sitten oli pitkä keskustelu tänään. En muista nimimerkki. Mut joo, siis tiedän yllättävän paljon mersuista. Se on niinku semmonen asia, että mä en oo sellainen, että mä kuuntelen niinku toistin mielipiteitä, että miksi ne olis huono. Tai siis joo, mä pyydän kyllä silti perustelua aina siihen, että miksi joku asia on huono, esimerkiksi mersuisti. Mut niinku, joo, se keskusteltiinkin siellä kommenteissa justiin, että 124 on ollut viimeinen oikeesti hyvä. Tykkään itse kyllä siitä Väyrysestäkin, mutta Väyrysen moottorit on luotettavia. Mutta sitten tää oli puhetta siitä 124 kuuspaikkaisesta rattivaihteisesta. Tuossa on valokuva. Auto on tällä hetkellä käytös, museo rekisteröitynä, Veholle valmistettu tämä rattivaihteet ja tämä oppilaspenkki, vai miksi sitä nimettiin. Mut se on niinku kuuspaikkainen, eli se on ihan normaali sedaani. Sedaanissa on normaalisti se kaukalo siinä, joissain malleissa on kyynärnoja. Niin sinne sitä kyynärnojaa, vaan siihen kaukaloon on rakennettu lisäpenkki. Näin se on ratkaistu, menee katsastuksesta läpi. Mutta tänään sain kuulla myös, että 123 on tehty samanlainen. Tuossa on sekin kuva. Ymmärtääkseni sekin on liikenteessä tälläkin hetkellä. Tuolla Keski-Suomen suunnilla. Mutta joo, mulla on kumminkin näitä tuttavia, joilla on kaiken näköisiä tällaisia ajoneuvoja. Niin joo, se ei tarkoita sitä aina, että vaikkei välttämättä ole itse kuulu asiasta, etteikö sellaista olisi. Että se on vaan semmonen, että montaakin asiaa on rakennettu. Ja mersu on ollut kumminkin aikoinaan sellainen, että enemmän, että että paljon sulla löytyy sitä lompakosta, sitä rahaa, niin sä oot kyllä saanut siihen sen, minkä sä haluat. Mut se lompakko on ratkaissut sen, että ei sitä kaikille ole annettu. Et tietenkin on sit jotain perus 2-litrasta dieseliä ja tän tällaisia, mut ne on niinku ihan perusautoja. Mut sitten on tällaisia erikoisjuttuja, että uudet autot on joo, niissä omat heikkoutensa, sen mäkin myönnä. Ikävä kyllä se on ihan totta, että uusissa autoissa ollaan menty suurimmaksi osaksi perseedelle puuhun, mutta se on kaikissa uusissa autoissa. Väittämä tietenkin voi korjata, jos pystyy sen todistaa. Mutta kyllähän niinkö nykypäivänä ajoneuvot tehdään enemmän rikkoutuviksi, tai korjataan, ei rikkoutuviksi, vaan enemmän huollettaviksi. Että näinhän se menee.
se ei ole pelkästään se hehkulampputeoria siinä, vaan se on ihan hehkulampputeorialla tarkoitan sitä, mistä, oliko se Osramikin on paljastettu, että on ollut suunnittelemassa silloin joskus kauan sitten sitä, millä saataisiin niin kuin muiden lamppuvalmistajien kanssa, että lamput tehdään rikkoutuviksi enemmän, koska onko se nyt Jenkeissä on se joku paloasema, niin siellä on yksi maailman vanhimmista hehkulampuista. Ja se palaa vieläkin tänä päivänä, ei niin kirkkaana tietenkään, mutta palaa kumminkin. Niin. Ei kyllä nyt mennyt, istunut ihan niin kuin kuuluu. Kummikahan päin mä laitoin äskensä? Tehän täällä on tämä heijastuspinta. Tolleen päin. Eli sitten... niin kuin näin. Mut joo, sori, toi ajatus aina vähän jo katkeilee, kun tässä miettii asioita ääneenkin. Ja joo, mä oon semmonen persoona, joka tykkää haastaa myös. Eli tarkoitan haastamisella sitä, että jos joku väittää jotain, niin ja mä uskon sen, että mä olen oikeassa, niin mä tuun todistaa sen asia. Mullahan oli jossain kohtaa semmonen lempinimikö periaate. Eli tulee siitä just, että en luovuttanut tuollaisissa pienissä asioissa. Mikä se mutteri hävisi sitten? Jaha, jotkut sähköt täältäkin löytyy katkaistuna. Ja niin toipuu. Mun piti katsoa sit sama. Kun se ei toiminut. Mut taisin sanoa siitä T20-sestä, niin se on näin iso lasikanta. Eli mulla on se perinteinen, mitä käytetään kaikissa autoissa melkein. Tää on se T10, niin tää oli T20. Mitäs se on? Jaa, se on joku grillaa. Minkä mä mahdoin laittaa silloin se toisen? Musta yhtä. Mut joo, siis se, en mäkään niinkö kumminkaan riidanhaluinen tai mitenkään silleen. Tietenkin ihan mukava keskustella aina tollaisista asioista. Koska siinä on myöskin se mahdollisuus, että saan itsekin uutta lisätietoa. Se on tolleen. Vähän itse kytkettynä tonne. Joo. Eli... mut joo, siis se, että itsehän mäkin saan siinä lisätietoa, että jos mä tietenkin on väärässä. Ja mä koitan aina kanavallekin kertoa sen aina, että... tai siis on yrittänyt, pyrkinyt siihen, että otan selvää asioista ennen kuin mä läytän sen tälleen. Ei, se on jotenkin, että... sit jos joutuu vetämään noita sanojaan takas, niin se on aina vähän sellaista... itsensä korjailua. Hei, mut mites muilla on alkanut tää uusi vuosi, niin sanotusti? Ite oon töihin tossa panostanut. Rehellisesti sanottuna uusi vuosi meni kyllä ihan mukavasti rentoutuessa
En ottanut stressiä videoista, en töistä. Otin oikeastaan aika rennosti. Viime video piti käydä siellä... Miten se ei mene? Kyllä se siihen menee. Pikaliimaa ja voimaa, niin se on se, mikä korjaa. Mut joo. Siis otin aika rennosti kyllä. Toi, se on mukava ottaa välillä vähän silleen vapautuneemmin. Te aina miettii aina jotain työasiaa. Että toi toivotaan aina kumminkin, että se olisi kehitystä. Eikö niin, valot? Piip, piip. Joo, nyt alkaa ole valoteho kohdallaan. Itsekö muistais, mihin mä laitoin se? Sen. T20. Mut joo, onks... Joku oli tänne päin tulossa, oliko maaliskuussa, johonkin samoihin hommiin kumminkin. Onks sama työpaikka? Jos on, niin sitten ei voi sanoa mitään muuta kuin tere tulemasta. Hienoa, hienoa vaan, että tulee. No mihinkään mä oon sen laittanut muuten nyt? Se ei nyt kovin hyvä ole, että mä laitan... Toki mä saan sen tuot sisäloksun kautta. Onkohan mulla sitä toista vielä? Toi T20, niitä löytyi tuolta Lootuksen luota. Siinä on semmonen liike. Mut H3 heillä ei ollut. Sitä mä vähän niinku huvittuneena kattelin, että miten sitä ei oo. Tässä on tämmönen veljen sitä näytin, niin tämmöstä tippuu mä joudun kantaa moottoripyörän kanssa aina mukana, kun kulkee. Ei oo se oikee passi enää tossa paketissa, että sen mä oon jättänyt kotia ihan. Voi vitsi, on jäi se sit varmaan tonne sisälle. No. Kaikki aikana. Vedän vehkeet nippuun, niin se on siinä. Katsotaan sit, mä tuusaan tän kondikseen tästä. Niin, mut joo, siis sitä, että joku oli tuonne päin tulos. Ja toi kommentointi on ollut kyllä todella mukavaa. Siis se on ihan hauskaa keskustella asioista, kunhan se pysyy just silleen asiallisena. Kuten tämänkin henkilön kanssa, niin sehän pysyy koko ajan silleen asiallisena. Että hänkin sit saa myönti sen ihan, ettei oo kyllä kuullut. Et sillä mäkin tarkoitin vaan sitä justiin, että mukavaa keskustella, että tota... Mut joo, mä voin joku kerta käydä vaikka vähän läpi, että... Eihän mulla siis ollutko 3 mersua. 124. Käydään se toinen kerta. Täällä on kumminkin semmosia ihmisiä, joita se kiinnostaa. Ja jotain kiinnostaa nyt, että miten mä saan tän nippuun. Vai meneekö tää nyt silleen perinteisesti? Mullahan menee tällainen homma yleensä, että mä aloitan tämmösen pienen homma. Niin siinä menee yksi asia käteen, että mä joudun lähteä hakemaan jonkun varaosa. Veljellä on ihan sama juttu. Mut mennään näitä. Joo. No nythän siinä alkaa olla sitten vähän ledituikkuu keulalla. Onkos toi paskana vaan tällissä? No sehän se. Mut joo, katsotaan. Huomenna tarvis peseä tässä. Tiedät, toi tarvis jotenkin korjata. Kromit vähän karannut siitä. Sitten oli toi toinen ajovaloni. Dup, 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 dup. Vähän tuot
kiinnitykset särkynyt. Se oli mulla jo ajatuksen, mitä mä sen korjaan. Katsotaan nyt, tuleeko toteutettua. Kiittelin jo kanavaseuraajia, katsojia, kaikki on kiittänyt tässä. Ja se on iso kiitos kaikille, jotka on oikeasti jaksanut seuraa. Toiveitakin otetaan vieläkin vastaan. Saaret on vieläkin suunnitelmissa. Sitten oli se joku paikka, mitä joku ehdotti. Sekin oli. Se oli se Botanica Garden. Sitten oli jonnekin tuonne maakuntiin johonkin. Nyt se voisi suorittaakin, koska on auto. Niin voi lähteä vähän kauemmaskin. Farangihan ties tästä autosta jo silloin, kun kävi ostaa. Sen kanssa pitkään juteltiin tuosta kaasujutusta. Toi, niin mitä mä turhaan noita tuikkuja polttamaan. Joo. Katsotaan mihinkin menee. Tiputin kameran taas kerran, mutta nyt oli sitten tää silikoonisuojus. Sentään paikallaan. Ja jätetään noin romut tohon. Niin, en tiedä miten pitkä video tuli nyt. Että onko tää 15 minuuttia vai 20 minuuttia vai jos tää 10 minuuttia. Niin, sit mä teen jatkoa. Mä en seurannut yhtään sitä. Tässä oli muuten se. Tässä näkyy nämä ilmakuplat, mistä mä puhuin. Et niin tumma se on tuolla sisältä. Nahkapenkit näkyy vähän se. Mut joo, siis katsotaan, tuleeko tästä jatkoa vai hypätäänkö taas seuraavaan johonkin nähtävyyksiin vai mihin, vai onks pyörä remppapäivä. Siinä olisi aika paljon tehtävää, se pitäisi pestäkin. Sitten mä mietin, että tuossa on tuolla päin se pesupaikka, että siellä mä voisin käydä ihan paikan päällä pesee itse sen. Mut katsotaan. Hei, kiitos taas, että oot katsonut. Mennään näille eteenpäin, pistäkää kommenttia, ehdotuksia, ihan mitä vaan. Ehdota vaikka Chiang Maihin lentokonekurssille, se on aivan sama, se ei tule kyllä toteutua. En tiedä. Paratrooperi on kyllä kattonut semmoista lentoa. Ja laskuvarjohyppyä on kattonut. Mut katsotaan, mitä sitä tehdään. Hei, hyvää 2024 vuotta teille. Ja tää oli sitten, lämpötila taas on unohtunut, 28. Veljen kanssa tästä juteltiin, että täällähän olisi ihan mukava tehdä hommia ulkona. Mutta ei tällaisessa paikkaa, kun eikä tuuli, ei mikään. Mutta mennään näin.